tällaisen hienon paikan nimeltä Minilän ruokailu. Ja siellä on 2 mukavaa kokkia, jotka ottivat minulla ilon vastaan sinne tekemään hampurilaisia. Mennäänpä nyt sinne paikkaan. Moi! Tervetuloa ranskalaiseen ravintolaan. Mä olin tulossa tänne kokiksi, eikö niin? Oletko sinä kenties Nuutti? Joo! No mennäänpäs keittiöön. Tule perässäni. Okei. Madame! Nuutti saapui. Moi! Ootko sä nyt se, madam? Kyllä minä olen. Joo, kiva kuulla, mutta mitä mä teen ekana? Sinun pitää ensimmäisenä maustaa jauhelihaa. Okei. Miksi tämä majoneesi on niin iso? Mitä tapahtuu? Noin. Nyt jauhelihat on maustettu. Noin, nyt ne on leikattu ja seuraavaan. Ja nyt kaikki menee palloiksi. Nyt kaikki pihvit on valmiita. Nyt minä kokkasin kaikki vihannekset valmiiksi hampurilaisia. Ne on tosi kivan näköisiä. Auttakaa minua. Onpa kyllä paljon ruokaa. Nyt me lähdetään ruokaa. Paljon ruokaa. Nyt aloitetaan vihdoinkin pihvien paisto. Kohta kaikki on valmista. Viimeiset valmistelut alkaa nyt. Tähän tarvitset 2 lautasta. Kasvikset, juustoja, majoneesia ja ketsuppia ja sipulia ja leivät. Mutta sitä ennen mennään vielä kattamaan pöytä. Olkaa hyvä, siinä on teidän itse valmistamanne ruoat. Ja nyt selviää, pääsettekö töihin? Njam, njam, njam. Njam, njam, njam. Sinä pääset... Sinä et pääse töihin. Vitsit, senkin tyhmä vesi. Aha! Nuutti herää! Mitä? Oliko se kaikki vaan unta? Nuutti, sinä pääsit töihin. Sä onnistuit siinä hampurin tekossa. Wow! Pääsinkö mä siis töihin? Yes. Muistakaa tehdä itsekin hamppareita, koska ne on hyviä. Mutta